vain kahdesti on Suomi voittanut 1500 metriä olympiakisoissa. Ja näistä ajoista on kulunut jo yli 40 vuotta, 44 vuotta siitä, kun viimeksi suomalainen voitti 1500. Harri Larva voitti Amsterdamin olympiakisoissa 1928. 4 vuotta aikaisemmin oli voittajana Pariisissa ollut Paavo Nurmi. Lisäksi on Suomella aikaisemmasta tilastosta esitettävänä yksi pronssimitali. Tämä vuodelta 28, silloin oli pronssilla Ensio Purje. Siinä Pekka Vasala, Foster, Velman, Poit, Pantelei, Hansen, Keino, Minion, Polhil ja Dixon. Maailman kärkiaikaa tältä vuodelta pitävät Pekka Vasala ja Kipchoge Keino 3.36.8. Ja niin pamahti lähtölaukaus. Vasala on siinä sisäradalla joukon puolivälissä suurin piirtein. Johtoon syöksyi Iso-Britannian Foster, Brendan Foster. Ja Kipchoge Keino. On tällä hetkellä kolmanneksi viimeisenä. Viimeisenä on Mike Boyd. Vasala on neljäntenä. Foster, Velman, Minion, Vasala ja Dixon. Siinä tällä hetkellä viisi ensimmäistä. Hansen kuudentena, Pantelei seitsemäntenä. Keino 8, Polhil 9 ja Mike Boyd on tällä hetkellä viimeisenä. Metriä 61,4. 5000 metrin tavoin ei tämäkään ensimmäinen 400 metriä ollut millään lailla päätä huimaavaa vauhtia. En tiedä sitten, onko se hyvästä vai pahasta, mikäli ajattelemme Pekka Vasalan mahdollisuuksia. Onhan hän tänä vuonna kylläkin 800 metriä juossut Euroopan ennätysajasta 1.44,5, joka uupuu vain 2 sekunnin 10 maailmanennätyksestä. Ja sitten kovaa taistelua, johon tullaan etusuoralle, 2 kierrosta matkaa jäljellä. Vauhti kiihtyy ja keulaan syöksyy Kipchoge Keino. Aikooko hän ratkaista 1500 metriä samaan malliin kuin mitä tapahtui Meksikossa, missä Keino karkasi kuin huomaamatta huilta. Dixon, Uusi-Seelanti, tällä hetkellä kakkosena. Sitten sinne nousee kolmanneksi sinipaita Pekka Vasala. Mike Boyd ohittaa kuitenkin hänet. Näinkö kenialaiset jo tässä vaiheessa tavoittelevat kaksoisjohtoa. Matkaa maaliin vielä runsaat 600 metriä. 800 metrin väliaika oli yli 5 sekuntia heikompi kuin maailmanennätysjuoksussa. Ja Keino vetää sitten Vasala, Dixon. Ja sieltä tulee Brendan Foster, Iso-Britannian Foster. Tanskan Hansen on tässä vaiheessa saanut antaa periksi. Vedetään viimeistä edellistä kertaa etusuoraa. Kello kilahtaa ja hetken kuluttua alkaa hirmuinen viimeinen kierros. Ja siinä punnitaan Pekka Vasalan kyvyt, onko hänellä kiriherkkyyttä vielä jäljellä, kello soi. Keino, Vasala, Brendan Foster, Dixon, Uuden-Seelannin Dixon vetää tällä hetkellä kolmanneksi. Ja sitten Mike Boyd alkaa myöskin nousta kohti kärkeä, mutta kuinka pitkälle hän pääsee, se on asia erikseen. Keino, Vasala, Boyd, Dixon, siinä tällä hetkellä 4 ensimmäistä. Kevyen tuntuisesti vetää Vasala tuossa Keinon takana. Erittäin kevyen tuntuisesti, mutta vauhti on myös hirmuinen. Vieläkö Vasalalla mahtaa olla voimia? Keino ja Vasala alkavat tällä hetkellä irtaantua muista joukosta, kun tullaan loppusuoralle. Näinkö pystyy Keino uusimaan Meksikon voittonsa, joka tuli sensaatiomaisesti. Sitten loppusuoran rajua taistelua. Vasala tällä hetkellä ensimmäisenä 50 metriä maaliin. Pekka Vasala voittaa. Hän voittaa ja tuo meille toisen kultamitalin vajaan puolen tunnin sisään. Vasala voittaa, Keino toinen. Dixon kolmas, Boyd neljäs.
Loistavaa, ei tämän paremmin voi enää olympiakisat meiltä suomalaisilta sujua. Vajaan puolen tunnin sisään 2 kultamitalia Suomeen. Ja voittoaika 3.36.